Olin silloin 18-vuotias, kun lähdin sotaan tai asevelvollisuuttani suorittamaan. Maailma on ihan mullin mallin, aivan niin kuin olisi herra Kiljusen herrasväki täällä huseeraamassa. Ikävä juttu. Suomellahan on mennyt oikein erinomaisen hyvin jo monta vuosikymmentä. Minä olen niitä ohiammuttuja, ankareita paikkoja ja sitten aina vaan semmoisia löysempiä paikkoja. Kyllä sieltä muistoja jäi. Kyllä Suomi on hyvä maa. Suomesta saa ajatella kaikkea hyvää. Mutta maailman tilanne on tällä kertaa, niin se on erittäin hankalaa. Täällä on nykyisin johtajat semmoisia, että ei tiedä mitä tapahtuu. Voi tapahtua paljon, niin nyt ei tarvitse kuin nappia painaa, kun tulee paljon huonoa jälkeä. Että yksi ei jäädä. Erittäin hämmästyttäviä asioita on tapahtunut. Tietääksemme tulevaisuudesta meidän tulee perehtyä menneisyyteen. Varjin luin, etten tarvinnut mennä etulinjaan. Mutta kuitenkin syväriltä palavien joukkojen mukana kuljettiin ja maataistelukoneet olivat aina riesana konekivääreineen. Terveenä pysyin koko ajan, vaikka onhan Lapissa 48 astetta pakkasta ja teltassa asuttiin puoli vuotta. Sillä aikaa alkoikin venäläisten suurhyökkäys Karjalan kannaksella Tali-Ihantalaan ja Syvärin takaa joutui suomalaiset lähtemään pois. Ja seuraavassa junassa tulee JR 33. pataljonassa veli oli joukkueen johtajana, niin minä arvelin, minäpäs taidankin lähteä velimiehen porukkaan, mutta en uskaltanut. Ja härkävaunussa matkustettiin, niin äänestin Nampäin, niin en uskaltanut jäädä kuitenkaan pois siitä. Ja 4. päivä syyskuuta se oli se merkittävin muisto, kun ilmoittivat, että aselepo tulee. Se oli 5 aikaan tuli lehti aamusella sanomaan, että kello 11 loppuu, muistaakseni kyllä kello 11 alkaa aselepo, niin se aiheutti riemun huudot. Kaikki on olevinaan oikeassa hyökkääjäkin, mutta eihän se Venäjäkään tarvitsisi enää lisää maata, kun on valtava valtio jo sinänsä, että ei sitä tarvitsisi Venäjä tulla enää kurkkimaan yli. Niilo Bunneli, 100 vuotta ja 6 kuukautta sen päälle. Monessa eri paikassa, mutta suurin osa Karjalan kannaksella noin 3,5 vuotta. Talvisota kun alkoi, niin olin 16 ikäinen ja läksin jo silloin vartiotehtäviin tänne rintaman taakse. Kovia taisteluja käytiin Äyräpäässä ja ne on jäänyt kovasti mieleen, että siellä kuoli meitä aika paljon meidänkin joukkueesta. Melkein 40% kuoli tai haavoittui. Suomikin on vähän niin kuin varuillaan, että saa nähdä mitä tästä tulee. Maailman meno mitenkään hyvä, vai se on vähän semmoinen epävarma, synkkä. Taistelin Rukajärven suunnalla. Ja pataljon komentaja oli Erkki Raappana, eversti Erkki Raappana. Puhutti pommi ja yhden miehen se sai siinä tapettua ja sitten seisottu ja sitten käveltiin vähän matkuisen ukkoon päin ja minä olen prokiver. Se nosti kätensä ylös tuolta. Sitten kun pääsin lähemmä, niin minä sanon perastui.
Ja sillä ei ollut asetta mitään, ja minä kaverille sanoin, että ei me tapeta, menkää vaan kotiinsa. Ja minähän olisin saanut lomaa siitä, jos olisin vangiksi ottamaan, vaan kukaan sieltä Salolta lähti sitä kuljettelemaan. Että Muujärven kylä oli, siinäkin oltiin kenttävartissa Muujärven kylässä. Siihen ne tuli niin ikään venäläiset koetti pommittua sitäkin, vaan en siihen sano tapettua. Mitä on tuosta Assoissa ajatella tuosta maailman manosta? Tuo ollaan Natossa, niin jos saisi olla Raahassa, että se ei uskaltaisi lähteäkään nyt tänne. No me oli ihan tavallinen sotamies ja kuului IR-5, 4. komppania, se oli konekiväärikomppania. Haavoituin tässä jatkosotassa, missä olin, niin 28. päivä kesäkuuta 1944. Siellä ei ollut mitään juoksuautoa, se oli tässä Karjala Kannaksella ja se on sellainen yksityinen metsässä oleva vartiopaikka, missä oli aika kallioinen vielä oli se ja sitten siinä on sellainen pieni sirpale suoja rakennettu puusta, mihin pääsi sieltä sivusta niin kuin pitkäkseen. Ja siinä kävi selviisi, että kun se Venäjä alkoi pommittaa sitä, niin se tuli vähän eteenpäin sen, mutta se läheni aina ja me kerkisin siihen suojaa sit pitkäkseen ja tuli melkein se granaatti siihen ovelle pari metrin päähän. Silloin se sattui tähän vasempaan polveen. Olkoon se on silloin sotasairaala. Vielä oli ne vaikeimmat haavoittuneet, oli siellä ruumasalalla ja me oltiin siellä kannella, niin kyllä sieltä kuului sellaisia ääniä, että ne muistaa ikänsä, kun ne valitti kovasti vaikeasti haavoittuneet. Mä pelkäsin vähän, kun oli pian kokoinen, että näinkään meidän kelpaakaan nyt armeijaa, mutta kelpasi kuitenkin niin kuin oli toivonut. Yöllä, se oli yöaikaa vielä. Ja se on sieltä suoaluetta ja siinä ei sitten vartio pesäkettä nähdä oikealle eikä vasemmalla, ne on niin etäällä ja jäi siihen yksinä ja siinä oli vielä konekiväärikin oli, mutta mä uskallan kokeilla, ehkä se on kova pakkanen lähtenyt käyntiinkään. Se on niin jännittävä yö se ensimmäinen yö tuli, niin ja se kyllä se on myös paras muisto. Ymmärtää nuo sotat nyt, kun niitä on vaan joka puolella. Miten vaikea se, kun ei se ratkaise oikein kenenkään ongelmaa. Se vaan pitkittää niitä ratkaisuja sota aina ja eikä se ole myös kenellekään hyvä se sota. Että kyllä se nyt osaa antaa suurta arvoa, kun saisi olla rauhassa vaan ja onhan meillä hyvä armeijalta aina mutta se on vaan suuremmassa sotissa on liian pieni. Mutta nyt meillä on turva sitten Natosta, että